Eli mun nimi on Jenni Heinonen, Jeku kutsutaan, ja mä vastaan JCDK:lla tuotetarjoamasta ja meidän tarjoamien mediatuotteiden hinnoittelusta. Mä kerron tästä meidän viime vuoden puolella tekemästä dynaamisen hinnoittelun pilotista, taustaa sille, miksi me haluttiin lähteä tekemään sitä ja millaisia kokemuksia meille loppujen lopuksi oli siitä. Ja sitten pilotin tavoite. Me haluttiin yksinkertaisuudessaan testata hintajoustoja, saada kokemusta dynaamisesta hinnoittelusta sekä asiakkaiden suhtautumista uudenlaiseen hinnoittelumalliin. Et me ei lähdetty tässä kohtaa mikään niin kuin tietty eurotavoite silmissä, vaan me haluttiin nähdä, että miten se oikeasti istuu tähän meidän bisnekseen, meidän sisäisiin prosesseihin ja se, että mikä se suhtautuminen sitten asiakasrajapinnassa on. Eli pilotin opit. Niin kyllä, dynaamisella hinnoittelulla pystyy reagoimaan hyvin esim. Kysyntäpiikkeihin ja low season hetkiin. Ja mun mielestä on hyvä myöskin huomata, että ei ajatella koko ajan sitä, että mitkä on niitä kysyntäpiikkejä ja kysynnän mukaan nostetaan hintaa. Mutta mun mielestä low season hetket, että niissä niin myös pienemmän budjetin asiakkuuksilla oli mahdollisuus päästä premium lokaation paikkoihin ja hankkia kampanja sieltä. Et mun mielestä myös tämäkin on hyvä huomioida tässä. Sitten toi manuaalinen päivitys, vaikka kaikilla on aina miljoonia muitakin asioita meneillään, niin mun mielestä ainakin henkilökohtaisesti se, että me tehtiin tämä pilotti manuaalisesti, niin siinä oppi tosi paljon ja näki oikeasti konkreettisesti se hintojen vaihtelun enemmän kuin se, että nämä kaikki tiedot olisi mennyt sukkana sisään meidän järjestelmiin ja sieltä olisi tullut sitten se hinta. Niin, ainakin itse on sen verran laiska, että olisinko me jaksanut jäädä sitten miettimään, että miksi näin, vaan sitten mä olisin ollut hyvin tyytyväinen vain siihen tulokseen, että kaikki menee automaattisesti, mutta tämä manuaalinen päivitys kyllä pisti itsenikin miettimään näitä asioita enemmän. Sitten tuo muutos suoraan bruttohintoihin, ei alennusprosenttikäytäntöön, niin se on se, että nyt me ollaan tämä katsottu, eli me tiedetään, että pidemmällä tähtäimellä niin se pelkästään ne maksimialennusprosenttisuositukset, niin se ei ole se meidän juttu, vaan että meidän pitää saada meidän omat sisäiset järjestelmät sellaiseen pisteeseen, että me pystytään aina tekemään ne suoraan siihen bruttohintoihin nuo päivitykset. Niin sillä tavalla se saadaan paljon enemmän irti tämmöisestä dynaamisesta hinnoittelusta. Ja se, että paljon hyviä keskusteluita asiakkaiden ja mediatoimistojen kanssa, niin toi pitää kyllä ehdottomasti totta. Eli kaikki tämmöinen, kun me ollaan uuden äärellä, niin siinä viestintä on avainasemassa. Ja me viestittiin jo syksyllä, että tästä eteenpäin meillä ei ole listahintoja digitaalisuudessa. Julistepuolella, siinä perinteisessä ulkomainonnan puolella on, mutta tässä me irtauduttiin siitä ja mahdollistettiin se, että meillä voi sen vuoden aikana niin hinnat vaihdella kysyntäperusteisesti. Kyllä mä ainakin koen, että me saatiin hyviä keskusteluja justiin noiden mediatoimistoihmistenkin kanssa. Ja mä ymmärrän sen, että tämä on heillekin ihan vähän uuden äärellä olemista ja sitten se muutoksen pelko, koska aina on tehty näin ja sitten mietitään sitä just se pelko hintojen noususta ja eikä ajatella sitten myöskään niitä hyötyjä, mitä siitä on. Mutta se, että miten sä asiasta viestit, miten avoin sä siitä oot, niin kaikki tämmöinen on pelkästään plussaa. Ja sitten mä henkilökohtaisesti ainakin uskon, että parin seuraavan vuoden aikana niin me mennään todella paljon eteenpäin tästä dynaamisesta hinnoittelusta. Että mä uskon, että siitä tulee myös osa median arkipäivää, varsinkin digitaalisuuden lisääntyessä. Siis kiitoksia tässä vaiheessa ja kysymyksiä, mitä tulee.